sen aika, portaalimestari. Hilbrand, olet palannut. Mistä? Tarvitsee avaimen tähän porttiin. Tämän portin avain on tykin lähellä. Oi, olen niin iloinen, että Skylanderit ovat täällä. Toivottavasti teitä on lisää. Meillä on pikkuriikkinen ongelma. Näetkö, silta on tukossa ja ihmiset ovat ansassa kilpparirokko toisella puolen. Hitsi, kunpa he olisivat kunnossa. Blabbers ei saa liikutettua kilpikonnaa. Voisitko sinä auttaa häntä? Ouch! Voi Pythagoran lause. Sinä olet Skylander, etkö olekin? Hyvä, että olet täällä. Minulla on isot aivot, mutta pienet lihakset. Kaltaisesi voimakas sankari voisi auttaa minua liikuttamaan tätä kilpikonnaa. Työnnä kilpikonnaa raivataksesi. Hei siellä! Minä olen Flynn. Hulku käski minut teitä vastaan. Oh, tulitte juuri ajoissa. Minä näin, mikä tätä saarta hajottaa. Tulkaa niin näytän teillekin. Käytä pomppualustoja, ne ovat pomppuisia. Sinä taas! Mikä helpotus. Pakenisin mieluusti tuon tornadon tieltä, mutta nuo hirviöt ovat tielläni. Hirviöt merkkaavat valtaavansa alueet pystyttävänä portteja. Nuo ovatkin erityisen ilkeitä pikkuriiviöitä. Nälkäisiä zombia. Minä pysyn tällä puolella. Kiitos vain. On se parempi kuin zombien keskellä. Missä sinä olet? Mutta ei hätää. Nämä portit aukeavat heti, kun kaikki hirviöt on voitettu. Joten sinun pitää vain päästä eroon kaikista noista zombista, niin kaikki on taas hyvin. Onnea! Päihitä zombit hyökkäyspainikkoa käyttäen. Elementaaliportteja.
tällaisten porttien takana on suuria aarteita. Kuitenkin vain saman elementin Skylander voi avata ne. Joten vesiportin saa auki ainoastaan vesimestari ja teknoportin. No, ymmärrät kai. Teknomestari. Siis sehän on ilmiselvää, eikö niin? Kuin kuka. Puhu